No niin. Oikein hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Ja siirrytäänpä sitten vähän erilaisiin väripohjalle. Elikkä on tosi mielenkiintoista olla täällä tänään. Aihe on tosiaan paljon esillä. Se ei ole kellekään epäselvää. Itsekin olen tässä ehtinyt tehdä sen asian kanssa töitä nyt jo aika kauan. Mihin asioihin mä tietysti tai jo erittäin kattavan esityksen jälkeen aion käydä kiinni, on niin kuin lähinnä se, että mikä on se toimivalta, mikä lainsäädännössä tällä hetkellä on tapaturmavakuutuksessa, millä tavalla siihen puututaan, mitä tehdään. Perusasiat olette kuulleet nyt jo ihan erinomaisen perusteellisesti. Mutta joitain seikkoja ehkä lisään. Ja sen ohella sitten toisena asiana käsittelen meidän hallitusohjelmaa, jossa on tietysti otettu, niin kuin varmasti täällä kuulijat hyvin tietävät, niin merkinnäksi, että sosiaali- ja terveysvaliokunnassa noin melkein päivälle vuosi sitten käsiteltiin kansalaisaloitetta, jossa tosiaan seurauksena oli se, että sosiaali- ja terveysvaliokunta antoi ponnen, jonka mukaan on epäkohtia pyrittävä korjaamaan. Niitä seikkoja, joihin valiokunta omassa läpikäynnissään oli sitten kiinnittänyt huomiota. Niistä kerron teille hieman. Me ollaan kuultu, että vakuutuslääkäri toimii lain pohjalta. Hän toimii julkisessa tehtävässä ja tältä osin on aivan selvä, että meillä on erilaista lainsäädäntöä, jossa tarvitaan sitä lääketieteellistä arviointia joka päivä. On sitten kysymys tästä työtapaturmavakuutuksesta, jonka olennainen asia on se syy-yhteys siihen vahinkotapahtumaan. Kuin että olisi sitten kysymys työeläkejärjestelmästä, jossa, kuten Ari jo kertoi, niin otetaan ihminen kokonaisuutena. Katsotaan, mikä hänen yleinen tilansa on. Ja tämä on lain antama harkintavaltakehys, jossa niin vakuutusyhtiöt kuin sitten heidän palveluksessaan olevat asiantuntijat, myös vakuutuslääkäri toimivat. Se harkintavalta ei ole mielivaltaa. Se perustuu siihen lainsäädännön tekemään raamiin. Ja sinänsä esimerkiksi työtapaturmavakuutus tarkoittaa sitä, että siellä harkinnassa on mukana vakuutuslääkäri. Siellä arvioidaan lääketieteellisiä kysymyksiä, niin silloin siellä on oltava asiantuntijalääkärin mukana. Sosiaali- ja terveysvaliokunta totesi mietinnössään, että vakuutuslääkäri on tärkeässä tehtävässä ja siitä voidaan olla yksimielisiä. Heillä on se vastaus siitä, että lääketieteellinen arviointi tapahtuu yhdenvertaisella tavalla siinä yksittäisessäkin asiassa, joka siellä laitoksessa on käsiteltävänä. Ja tässä on oleellista se oikeusturvan toteutuminen ja oikeusturva. Yleisestihän tietenkin toteutuu sitä kautta, että meillä on muutoksen hakujärjestelmä, jossa sitten sen yksittäisen tapaturmayhtiön, työeläkeyhtiön ratkaisu siirretään sinne muutoksen hakuelimen pohdittavaksi. Ja tämäkin tuli jo siellä hyvin alkuvaiheessa esityksiä esille, että kun tämä on aina oikeudellisen ja lääketieteellisen kysymyksen yhteen liittämistä, niin myös työtapaturmavakuutuksessa on sitten se 1/10 henkilöstä, joka ei saa sitä korvauspäätöstä sellaisena kuin ehkä itse oletti. Johtuu se sitten siitä, mihin myös jo Kaimani viittasi, että meillä on tuore työtapaturma- ja ammattitautilaki, jossa on uudet säännökset siitä, että minkälaisissa olosuhteissa työtapaturma sattuu. Me tarvitaan vielä tuomioistuinten linjauksia
Tai onko se sitten se lääketieteellinen kysymys, joka ratkaisee. Mutta siellä on aina juridiikkaa ja siellä on aina useimmiten myös lääketiedettä. No mikä sitten on vastuu siitä, että on olemassa tällainen julkinen tehtävä? Ja tosiaan kaikkia, jotka vakuutuslaitoksessa toimivat, ja nimenomaan kun puhutaan työtapaturmavakuutuksesta, työtapaturmayhtiössä toimivat, niin heitä koskee virkavastuu, joka sitten todellakaan ei eroa itse asiassa omasta virkavastuustani tällä hetkellä. Vakuutuslääkärin osalta niin hän on myös lääketieteen ammatinharjoittaja. Ja siltä osin, kun sitten ammatinharjoittajana lääkäriä arvioidaan, niin myös siellä vakuutuslaitoksessa toimiva lääkäri on velvollinen noudattamaan sitä ammattiosaamista, ammattivelvoitteita, ammattietiikkaa, ynnä, huolellisuutta, joka siitä lähtee. Ja jos näin ei tapahdu, niin silloin kysymyksessä on asia, johon puututaan, johon lainsäädäntö antaa työkalut. Ja sikäli kun sitten ammattiharjoittajaa tosiaan joku ihan oikeasti valvoo, niin siellä on meidän Valvira ynnä sitten aluehallintovirastot. Ja sitä valvontaahan tekevät tietysti myös meidän yleiset laillisuusvalvojat, oikeuskansleri ja eduskunnan oikeusasiamies. Että tämä on aina syytä muistaa. Ei ole kysymyksessä todellakaan niin kuin ilman minkäänlaista vastuuta tehtävästä toiminnasta. Ja sitten todella vielä tämä oikeusturvan käsite siinä, että kun niitä ratkaisuja on tehty, niin muutoksenhaussa se kokonaisuus arvioidaan kuitenkin. Kuten esille tuli, niin meidän muutoksenhakulautakunnassa on oma lääketieteellinen asiantuntemus, vakuutusoikeudessa on oma lääketieteellinen asiantuntemus. Ja sillä tavalla myös se ensimmäisen päätöksen tehneen vakuutuslaitoksen tekemä ratkaisu tulee tosiaan arvioiduksi kaikilta osa-alueiltaan. No nyt sitten hallitusohjelman käsitteistö, mitä todella siellä kirjattiin, eli pääministeri Rinteen hallitusohjelma ja tietysti tällä hetkellä pääministeri Marinin hallitusohjelmassa on todettu tosiaan, että tällä yksimielisellä valiokunnan kannanotolla pyritään tästä työstämään näitä kysymyksiä eteenpäin. Se, mitä siellä alkuperäisessä valiokunnan mietinnössä todettiin, niin päätöksenteon avoimuutta on pyrittävä lisäämään. Sitä on tavalla tai toisella osattava lisätä. Ja tässä itse asiassa Tiinan esityksessä tuli hyvin esille se, että me tarvitaan niitä perusteluja ja me tarvitaan muutakin sellaista kuulemisen ja osallisuuden lisäämistä, millä ehkä sitten päästäisiin siihen keskeiseen tavoitteeseen, että tyytymättömyyttä vähennetään. On meinaan ihan tietysti ilmeistä, että mikä toimenpiteitä, vaikka niitä on nyt itse asiassa viimeisellä kuluneella vuosikymmenellä hyvin paljon lainsäädäntöön tuotu, niin ne eivät ole siinä mielessä riittäviä, koska kansalaiskeskustelu käy tietysti, ja tämäkin tilaisuuden tarve osoittautuu aika hyvin, että niille toimenpiteille on edelleen tarvetta. Yksi merkittävä seikka, minkä valiokunta otti esille, oli todella ongelma, joka oli jatkunut lähes jo kanssa melkein koko vuosikymmenen, eli tuomioistuimilta. Meidän yleiseltä tuomioistuinjärjestelmältä puuttui mekanismi, jolla sinne saatiin puolueettomia lääketieteellisiä lausuntoja. Ja tämän taustallahan oli viimeiseksi korkeimman oikeuden aloite elokuulta 18, jolloin tosiaan korkein oikeus nosti esille huolensa siitä, että näitä lausuntoja ei yleisesti saada. Erinäköiset väliaikaisratkaisut, joita sosiaali- ja terveysministeriö oli jo toteuttanut, niin eivät valitettavasti olleet tuoneet apua sen jälkeen, kun Valvira vuonna 2011 totesi, että heillä ei ole resursseja tällaiseen lausunto
järjestelmän ylläpitämiseen. Ja lisäksi valiokunta piti tärkeänä sitä, että lääkäreiden koulutusta lisätään. Kysymys ei ole sinänsä uusista asioista. Näitä seikkoja on pohdittu todella ministeri Risikon työryhmästä, joka antoi oman loppumietintönsä 2014. Oli hyvin samanlaisia asioita. Ja siinä mielessä niin työtä on tehty paljon moneen lakiin, monenlaiseen lainsäädäntöön on lisätty näitä seikkoja. Kehitys on ollut hyvää todella niin kuin monella eri sosiaalivakuutuksen sektorilla, mutta toimenpiteitä ei ole vielä niin kuin ihan loppuun asti saada. On tietysti pakko ehkä myöntää, että siltä osin kun yhdenvertaisuus ja tosiaan muutkin seikat, ihan tämä nimenomaan kun työtapaturmavakuutuksesta puhutaan, niin tosiaan syy-yhteyskysymys tulee aina tarkoittamaan sitä, että joku ei saa ehkä sitä korvausta, minkä odottaa saavansa. Mutta pyritään vähentämään sitä tyytymättömyyttä. No ensimmäinen toimenpide, jonka olemme nyt itse asiassa lainmuutoksena saaneet voimaan, eletty 27 päivää ajassa, jossa meillä on nyt menettely, että tuomioistuimet saavat lääkärilausuntoja, puolueettomia lääkärilausuntoja, niin lailla terveydenhuoltolain muuttamisesta annettiin tosiaan säännökset siitä, että yliopistosairaalat ovat velvollisia antamaan näitä lääkärilausuntoja. Ja tähän mekanismiin kytkettiin erityistehtävään Pohjois-Savon sairaanhoitopiiri, joka tosiaan kokoaa tällaisen asiantuntijaryhmän ja huolehtii siitä, että ryhmästä sitten saadaan eri lääketieteen aloilta tuomioistuinten pyytämät ja tarvitsemat lausunnot. Tämä oli ehkä kiireellisintä saada liikkeelle viime vuonna. Et tosiaan kysymys oli budjettilaista, koska tähän liittyy myös rahoituskysymyksiä. Ja siinä mielessä niin tosiaan oli ensimmäinen toimenpide, joka sosiaali- ja terveysministeriöstä saatiin sitten eteenpäin vietyä. Tällä myös pystyttiin toteuttamaan tietysti yksi sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietinnössä todettu asia, että huolehditaan näistä linjauksista, niiden tämmöisestä kestävästä jatkumosta. Mutta tämä oli ensimmäinen toimenpide, ja ollaan tosiaan nyt jo eletään sitten tällaisessa maailmassa. No mitä sosiaali- ja terveysministeriö on suunnitellut sitten tehtäväksi tästä eteenpäin? Niin tosiaan, kuten sanoin, keskeinen tavoite on vähentää sitä tyytymättömyyttä. Sitä ei varmastikaan pystytä poistamaan kokonaan, mutta pyritään sen vähentämiseen. Ja lisätään niillä toimenpiteillä tosiaan avoimuutta korvausprosessissa, ehkä olevia sellaisia pimeitä kohtia, ettei käy niin kuin kaimalle, ettei tiennyt asiasta yhtään mitään, niin vähennetään ehkä sellaisia kohtia, vaikka on tietysti sanottava sekin seikka, että työtapaturmavakuutus, joka on niin kuin pitkä jatkumo, 125 vuotta, niin se on yritetty ajatella sillä tavalla, että on niin kuin paljon helpompaa, että työntekijän ei tarvitse nähdä niin kuin vaivaa ja huolta sen asian kanssa. Tämä on työnantajien ottama vakuutus ja työnantajat, jotka teettävät sitten työtä, jossa se vahinkoriski on olemassa, niin he huolehtivat siitä prosessista. Ja ehkä se ei sitten niin kuin siinä mielessä ajatuksellisesti ole enää vastaus 2020-luvulla. Mutta että tämmöiseen selvittelyyn jätetään sitten sellainen aika, jos sitä halutaan. Mutta että ollaan katsottu tälleen nopeimmin toteutettavissa olevaksi se, että täsmennetään ehkä niitä perusteluja, mekanismeja, joilla asiantuntijalääkärit ottavat siellä eri vakuutuslaitoksissa kantaa, täsmennetään niitä seikkoja ja pyritään sillä tavalla lisäämään sitä
selkokielisyyttä, jota Tiina tuossa kaipasi ja kertoi oman liittonsa väen esiin nostavan. Ja seikkoja, joilla sitten on vaikutusta siihen, että ymmärretään, järjestelmä tulee ymmärrettävämmäksi ja hyväksyttävämmäksi myös ne ratkaisut, jotka eivät ole ehkä juuri niitä, mitä henkilö odotti. Mutta tuon pohdinnan jäljiltä tosiaan on varmasti vielä lisääkin pohdittavaa. Kehittäminen jatkuu. Ministeriö toteuttaa myös sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietintöön kirjattua nimenomaista tehtävänantoa, että käytämme neuvottelukuntaa. Meillä on vakuutuslääkärijärjestelmän kehittämisen neuvottelukunta, jonka jäseniä täälläkin on paikalla, niin työkaluna, apuneuvojen, ohjeiden antajana, vinkkien antajana siitä, että minkälaisiin asioihin olisi syytä kiinnittää huomiota. Tämä on tietysti yksi olennainen työkalu sen toimintakauden jatkuessa vielä ensi vuoden huhtikuulle. Mutta sitten on tietysti tämmöisiä kysymyksiä, jotka tosiaan osallisuudesta on jo mainittu useampaan otteeseen, että miten sitä voitaisiin lisätä. Jonkun verran heitän minäkin sitten palloa sinne yhtiöihin päin, että onko siinä toimintatavassa asioita, joita voidaan tehdä niin, että ehkä siitä tulossa olevasta hylkäävästä korvauspäätöksestä olisi sujuvampaa ottaa yhteyttä jo ennen sen antamista. Onko siellä toiminnassa mekanismeja, jotka edistäisivät sitä tunnetta siitä, että olen osallinen omassa asiassani. Onko meillä ehkä siellä potilaan ja hoitavan lääkärin välillä jotain, mutta meillä on myös toisaalta sellaisia kohtia, joissa sosiaali- ja terveysministeriö ei ole ainoa taho, joka voi lisätä sitä osallisuutta. Keskustelu yhteiskunnassa yleisesti jatkuu ja sitä on syytä jatkaa. Ja viimeisenä kohtana tuohon olen kirjannut tuon sosiaalivakuutuskentän ymmärrettävyyden lisääminen. Sehän on se iso asia ja itse en ole sotukysymysten osaaja, mutta meillä ministeriössä heitä on paljon, jotka tekee sen kanssa työtä ja siinä mielessä niin varmasti niin kuin tulevina vuosina nähdään sitten toimenpiteitä, jotka tulee lisäämään sitä ymmärrettävyyttä. Tähän me varmasti kaikki yhdymme, että se olisi aika hyvä tavoite. Omasta puolestani kiitän. Olemme kai melkein minuutilleen ajassa. Oikein kiitos paljon.